No niin, tervetuloa suureen autojoukkoliikennekeskusteluun. Eli aiheena tietenkin se, että yksityisautolla kielletään ja maakuoppiin takaisin. Meillä on täällä nyt alustajina Emilia Taskinen ja Akira Sihvonen. Siivonen. Melkein oikein, niin mietin, että ensinnä semmoinen kysymys, että onko jommalla kummalla tai molemmilla valmisteltuna jotain aloitusjuttuja, tai jos ei, niin voitaisiin niinku lähteä semmoisella perinteisellä, että esittelykierros ja sitten vaikka, jos molemmat vastais sellaiseen kysymykseen, että onko auton käyttö niin kuin välttämätöntä. Emilia, sä oot ilmeisesti Helsingin alueelta ja Akira on sitten tuolta Satakunnan Hutseelta, niin siinä tulee sitten vähän tämmöistä erilaista perspektiiviä. Mut joo, aloitetaanko vaikka musta vasemmalla? Kiitos. Täällä toivottiin mikrofonin käyttöä, niin varmaan liikutellaan sitten tätä. Mut tosiaan, moi kaikille, mä oon Emilia Taskinen. Hieman oma tausta, miksi mä oon täällä. Poliittisen taustan, niin mä oon ollut feministisen puolueen puheenjohtajana 2021-2023. Olin myös silloin Helsingin kaupunginvaltuuston tuossa meidän valtuustoryhmässä jäsenenä. Ja sitten viime aikoina mä oon enemmän keskittynyt puolueettomaan poliittiseen toimintaan kansalaisaloitteen parissa oikeustyöhön, joka on sitten seksityöntekijöiden oikeuksia parantava tai tavoitteleista. Ja mun liikennepoliittinen näkökulma tai liikennetausta. Mä oon ollut 6 vuotta liikennesuunnittelijana. Toimin konsulttiyrityksessä. Mä esimerkiksi teen tällaisia hankearviointeja, jotka on tarkoitus olla vähän kättä pidempänä apuna poliittisille päättäjille eduskunnassa, hallituksessa, että mihin kannattaa investoida, minkälaisiin väylähankkeisiin. Se on jonkun verran musta tähän alkuun ainakin. Ja toinen kysymys, tarviiko autoa, oli kysymys. No, mä ainakin toivoisin, että sitä ei kuuluisi tarvii, että jokaisella pitää olla mahdollisuus kulkea mahdollisimman edullisesti. Meillä on tarve liikkua ja kulkea, niin se ei saa olla riippuvaista mistään niinkin kalliista kuin autoilu. Jes, mä oon Akira Siivonen, mä tuun Porista ja poliittista taustaa sen verran, että mä toimin Porissa teknisen lautakunnan varajäsenenä ja monessa muussakin mukana, mutta ei mennä siihen. Sitten se kysymys, mä lyhennän tämän oman esittelyn tälle. Se kysymys, tarvitaanko autoa? Mä toivoisin, että Satakunnassa ei tarvita autoa. Ei tarvitsisi autoa, mutta valitettavasti tällä hetkellä tarvitsee. Joo, kiitoksia. Varsin autokriittisiä kommentteja eri painotuksilla tietenkin. Mutta vielä tuosta autoilusta. Kun nyt on jonkin verran puhuttu sähköautoilusta, niin ja muuten silleen, että onko autoilusta mahdollista tehdä niin kuin ekologisempaa, niin olisiko tämä sähköauto oikotie onneen niin sanotusti, niin jos lähdetään sieltä. No, mä olen monta vuotta puhunut niin kuin sähköautoilun puolesta muun muassa, mutta mun on pakko sanoa, että mä en näe sitä minään oikotienä onneen varsinaisesti. Samaa mieltä Akiran kanssa. Eli sähköautot on hiilidioksidipäästöiltään, liikenteen päästöiltään ja niiden vähentämisestä tosi tärkeä totta kai. Ja kun meillä on esimerkiksi EU-sääntelyä ja meidän pitää saada niitä hiilidioksidipäästöjä alemmas, niin sehän on toki hyvä, että meillä on yksi keino monen muun ohessa. Eli se
autokanta sähköistyisi, mutta autoilussa on tosi paljon muitakin kustannuksia kuin vain ne hiilidioksidipäästöt. Me ei oikeastaan tiedetä vielä sähköautojen elinkaaripäästöjä. Me tiedetään, että sähköautot, niiden akut on vaikka tosi painavia. Se, että mistä niitä akkumateriaaleja saadaan, on kyseenalaista. Siinä on niin monia tällaisia eettisiä ja ekologisia ongelmia, mitkä se sähkökanta, niin se ei ratkaise niitä. Kiitos. Joo, mennään sitten tuohon joukkoliikenteeseen, joka on kuitenkin sitten ekologisempi vaihtoehto kuin yksityisautoilu kaikissa muodoissaan. Niin tämä vaihtelee niin paljon just kun me asutaan niin kuin Emilian kanssa HSL-alueella ja sitten Satakunnassa sitten esimerkiksi vähän eri systeemi, mutta mitenkä lisätä joukkoliikenteen houkuttelevuutta, että mitenkä saataisiin enemmän käyttäjiä sille, että ihmiset niin kun jättäisi ne autot sinne himaan ja alkaisi käyttää sitten sitä joukkoliikennettä. Siihen on monia keinoja ja mun mielestä mä itse esimerkiksi liikennesuunnittelijana en ole pitänyt kauhean houkuttelevana suuntausta lähteä siihen joukkoliikenteen suunnitteluun, koska Suomessa ei ole ihan kauheasti niitä joukkoja, joita liikuttaa. Jos mennään suurkaupunkeihin, niin tuntuu jotenkin tosi paljon järkevämmältä, että on niitä niin kuin isoja metrolinjoja, tehdään niitä isoja investointeja, koska siellä kulkee miljoonia ja miljoonia päivittäin suurkaupungeissa. Et kun esimerkiksi vaikka Helsingissä on aika vahva vihreä politiikka ja nämä vihreät poliitikot vie eteenpäin vaikka tällaista ratikka Helsinkiä, että meillä on hyvä ratikkaverkosto ja tällä hetkellä siellä on lähemmäs 500 miljardia investoinnit useisiin uusiin ratikkalinjoihin, niin mä en näe niitä niinku itseisarvollisesti hyvänä tai huonona. Et mun mielestä se kaikki lähtee kaupunkeiden rakenteista. Esimerkiksi Hollannissa. Siellähän on tehty tosi kunnianhimoista politiikkaa 50 vuoden ajan sen eteen, että pyöräily kasvaisi siellä. Ja se tarkoittaa sitä, että on pitänyt tiivistää sitä asuinalueita ja rakentaa kaupunkeja ja kaupungin osia niin, että asiat on lyhyen matkan päässä. Ja se on myös edesauttanut sitä, että Hollannissa junaverkko toimii tosi hyvin, koska siellä se aseman seutu nähdään niin kuin sellaisena tärkeänä paikkana, missä voi sitten yhdistää vaikka sitä pyöräilyä ja junan käyttöä. Mitä esimerkiksi sitten, miten sitä voisi parantaa sitä joukkoliikenteen houkuttelevuutta, niin mun mielestä se oli varmaan just ennen koronaa, kun Pirkanmaalla tehtiin kokeiluja, että lähijunia otettaisiin enemmän käyttöön. Siinä niin kuin mun mielestä Pirkanmaa on tosi hedelmällinen esimerkki tällaiselle niin kuin seudulliseen joukkoliikenteen käyttöön, koska siinä on niin kuin joka suuntaan noita kehyskuntia. Helsingissä se lähtee vaan niin kuin ylöspäin, tai ei niin kuin merelle päin. Niin siellä on sitten otettiin käyttöön kokeilu, että tehtäisiin noita lähijunia otettaisiin käyttöön pidemmälle matkalle, että voitaisiin pendelöidä sinne Tampereen keskustaan, mutta valitettavasti tosiaan korona iski ja sitten ei ollut enää sitä pendelöintiä Tampereen keskustaan. Eli tämä niinku kysyntä joukkoliikenteelle, niin se on se niinku jatkuva ongelma Suomessa. Että kyllä mä haluaisin tukea joukkoliikenneinvestointeja ja niinku haluaisin sanoa, että valtion kannattaa lähteä niihin mukaan, mutta ehkä niiden pitäisi olla semmoisia vähän pienemmän skaalan investointeja ja sellaisia, jotka myös tukee muuta sitä, että siinä on koko maankäyttö. Ei ainoastaan vaikka niin kuin Väylävirasto, vaan siinä pitää olla ympäristövirasto. Siellä pitää olla eri viranomaisia eri aloilta ja kaavoitusta, joka sitten tukee myös sitä joukkoliikennettä. Se ei vaan niin kuin voi sirpaloiden laittaa jotain joukkoliikennehanketta ilman, että siellä on se maankäyttö tukee sitä. Hyvin polveileva vastaus, mutta se on vaikea aihe. Antaa Kira jatkaa. Sä tyhjensit poikin aika tehokkaasti.
miten mun mielestäni joukkoliikennettä voitaisiin parantaa ja tehostaa tässä kohtaa Satakunnan puolella, niin muistaakseni mä kirjoitin, olisiko ollut aluevaalien aikaa, Instagramiin semmoisen postauksen, mistä mä puhuin siitä, että Satakunnassa pitäisi ottaa käyttöön niin kuin, junaliikennettä paremmin, että saataisiin sinne semmoinen Satakunnan sisäinen raideliikenne. Mä en ikävä kyllä usko, että tämä tulee toteutumaan kauhean niin kuin, lähitulevaisuudessa, mut yksi semmoinen tehokas keino varsinkin Porin kohdalla, miten voitaisiin tehostaa sitä joukkoliikenteen käyttöä, on se, että laskettaisiin lipun hintoja, koska Porissa on kalliimmat lippujen hinnat kuin pääkaupunkiseudulla. Ja se lipun voimassaoloaika on 60 minuuttia, mikä on vähemmän kuin täällä. Joo, hyviä vastauksia. Eli tuosta poimin niin kuin ainakin noin, että palvelut ja duunipaikat voisi olla niin kuin ainakin lähempänä ja sitten tosiaan lippujen hintoja alemmaksi. Tuosta en tiedä, onko jollekin tuttu tämmöiset Britanniassa erityisesti puhutut niin sanotut 15 minuutin kaupungit, joissa puhutaan just silleen, että palvelut olisi maksimissaan 15 minuutin kävelymatkan päässä. Eli käytännössä siis perinteiset lähiöt, silloin kun lähiöt oli neutraalisti lähiöitä ennen nytten nykyistä niin kuin demonisointia siihen. Ja. No joo, sitten vielä tuosta joukkoliikenteestä, niin kun puhuttiin noista investoinneista ja sitten lippujen hinnoista, niin kun siinähän nämä omistukset vaihtelee sitten kanssa. Ja kun puhutaan niin paljon, että pitäisi tulla se tunnin juna sinne, se Orpo haluaa vetää sinne kotiinpäin tietenkin. Ja on kaikenlaista itärataa tonne Sipooseen ja muuta, niin mites nää sitten tää joukkoliikenteen kehittäminen, niin pitäisikö sen olla niinku sitten julkisilla varoilla tehty vai yksityisillä harteilla? Miksi? Siis vastaus varmasti on siis niinku julkisella rahalla kyllä, mut ja mä rupesin miettimään, että et usein näissä yksityisissä investoinneissa niin joukkoliikenne on harvoin sellainen, millä tehdään rahaa. Et eihän tällä alalla ole lobbareita. On niinku autoliitto ja autoilijoiden lobbareita, mutta ei muuten niinku joukkoliikenteeseen liittyen. Ja mun mielestä se, että me mahdollistetaan ihmisten liikkuminen paikasta toiseen, niin se on myös semmoinen, mihin kuntien ja julkisen vallan pitää pystyä investoimaan, koska se mahdollisuus kulkea paikasta toiseen on sen verran arvokas, että se ei ole tämmöinen niin kuin business, mitä siinä pitäisi suosittaa. Otetaan kysymykset sitten loppuun, jos mulla on vaan yksi kysymys. Mutta saat eka. Mun on pakko kysyä, mikä se kysymys oli varsinaisesti. Että julkisen, tai siis niinku joukkoliikenteen niinku, rahoittaminen, onko se niinku yksityisellä vai julkisella hartioilla? Miksi? Mulla ei ole helppoa vastausta tähän asiaan. Mutta sanotaan, että julkisilla varoilla, koska tällä hetkellä Suomessa mennään EU:n yhden säädöksen takia sillä tavalla, että kunnat päättää sen, mitä joukkoliikenne ajaa tai mitä ne liikennöi ja mihin liikennöidään ja miten usein. Ja sitten esimerkiksi, jos puhutaan bussifirmoista, niin ne vaan ajaa sen matkan. Joo. Elikkä toisin sanoen verot pilviin. Verotetaan näitä, joilla on varaa maksaa. Mutta joo, sit mulla tuli mieleen, kun lentoliikennehän on kanssa niin kuin joukkoliikennettä.
Ja tota, samaan aikaan, kun Suomessa on niin kuin ajettu junavuoroja alaspäin, esimerkiksi Itä-Suomessa mulla tulee mieleen just joku Pohjois-Karjala, Kainuu, jossa on ihan olemattomat yhteydet, ja samaan aikaan sitten tuetaan lentoliikennettä. Maakuntakentille sitten kyllä riittää sitä rahaa, eli rahaa on sitten, kun on nämä oikeat kohteet niin sanotusti. Niin tota, sellainen, niin kuin jos heittäisi vielä näistä lentokentistä, että onko Suomessa liikaa, liian vähän vai riittävästi niin kuin, lentokenttiä tämmöiselle kaupalliselle liikenteelle? Lähdetäänkö sieltä? Puhutaanko nyt Suomen sisäisistä lennoista vai kaukolennoista? Molemmissa. Lentokentissä ylipäänsä. Mun mielestä lentokenttiä on aika paljon siihen nähden, että kaukoliikenne keskittyy hyvin pitkälti niin yhdelle lentokentälle. Ja sitten tämmöisiä Suomen sisäisiä lentoja tehdään mun mielestä aivan liikaa. Ja usein täysin turhaan sen takia, että oma aikataulu on rakennettu niin kiireiseksi. Joo, ensinnäkin ne miljoonat tuet, mitä noihin maakuntalentokenttiin ja lentoihin tällä hetkellä annetaan, niin ne nyt ehdottomasti pitäisi lopettaa. Jollekin ehkä pienelle osalle voi olla jotain perusteluita, mutta yleensä ei ole mun mielestä mitään perustetta noille lentokenttien ylläpidolle Suomessa. Ja yksi jotenkin, miksi lentoliikenne maaseutukuntiin vaikka, jos miettii Suomen sisäisiä, että haluaa lentää Helsingistä johonkin, niin siinä on myös se ongelma, että lentokentäthän ei ole vaikka niin kuin keskustoissa, että sä et ikinä ole oikeastaan missään muualla kuin siellä lentokentällä, kun sä pääset johonkin paikkaan, mutta sitten taas jos sä tulet junalla, niin sä oot aika usein siinä niin kuin keskustassa. Ja tästä muuten tuli mieleen pakko mainita, että Turussahan se juna-asema ei ole keskustassa, eli jos sulla on Turun tunnijuna, joka on Turun tuntia vartti, niin sit sulla on vielä toinen vartti, jos sä haluat johonkin siitä junalta. Eli mun mielestä siinä on niin kuin kaikki pilalla siitä Turun tunnin hankkeessa. Kiitos paljon vastauksista. Mulle ei nyt tule enempää kysymyksiä mieleen. Mutta yleisöllä varmaan kohta tulee. Haluatteko vielä sanoa jotkut loppusanat, katsotaanko kysymykset eka? Mennään vaan kysymyksiin. Odotetaan kysymykset. Siellä oli, mä näin, siellä oli ensin, sitten oli Jiri, Petra. Lähdetään nämä kolme. Pitäkää käsi vielä vähän aikaa ylhäällä. Niin. Pysytäänköhän tuo mikki tonne asti? Ehkä sä voit toistaa sen, jos ei ole. Okei, okay, no, näyttää siltä meillä. Johto on niin hyvä. Saat äänen jo kuulumaan. Kyllä puhun vaan, ehkä kuuluu striimille. No niin. All right, hyvä. Elikkä mä vastaan nyt vaan tähän yhteen kysymykseen, minkä kohdalla mä nostin mun käteni. Mut mulla on tullut monta muutakin mieleen. Mulla on tuoreet kokemukset nyt pääkaupunkiseudun joukkoliikenteestä viimeisen parin vuoden ajalta ja sitä ennen Tampereen eli Pirkanmaan joukkoliikenteestä. Jos tulet semmoisiin kohtiin, missä niin kun voi heittää pointteja, niin mulla on niistä kyllä kerrottavaa, mutta tämä, että miten se, niin kuin se raha ja joukkoliikenne, kun sä sanoit, että sitä ei lopata ja siinä ei ole niin kuin yksityispääomaa, niin kuitenkin silloin kun Tampereelle alettiin rakentaa ratikkaa ja sitten kun se ratikka valmistui, niin se on ihan selvästi, siinä on kai ollut juttuja, jotain tutkittukin, että se on niin kuin generoinut jonkunnäköistä liiketoimintaa sen ratikka radan varrelle, plus että sen radan varteen on kaavoitettu aika paljon uutta asuntokantaa, esimerkiksi siinä niin kuin Tammelassa, missä oli vielä 10 vuotta sitten semmoista niin kuin epämääräistä puoliteollisuusaluetta ja muuta, niin siinähän on ihan tykitetty täyteen niin kuin uutta kerrostaloa, joita myydään kovaa hintaa. Ja siis se tulee niin kuin tätä kautta ehkä mukaan. Ja nyt viimeksi, minkä mä näin, niin pääkaupunkiseudulla, kun on ollut tämä ratikkalinja numero 15, en tiedä onko te käyttänyt sitä, se menee Itäkeskuksesta tuonne Espooseen, onko se nyt, mihin se nyt menee se päätöpysä, Keilniemeen, niin. Niin oli viimeksi mä näin jo mainittavan, että esimerkiksi tiettyjen kaupungin osien, kuten Maunulan kämppien arvo on nyt jo lähtenyt jonkunlaiseen muutaman prosentin nousuun. Maunulalla on semmoinen niin kuin maine ainakin takavuosilta, että se oli vähän niin kuin semmoinen niin kuin laskeva tähti näiden Helsingin kaupungin osien joukossa. Mutta siis se on nyt tavallaan niin kuin yksi tapa, jolla niin kuin se raideliikenne ja niin kuin tämä
ikään kuin business tulee mukana. Että kyllä niilläkin varmasti on intressiä, vaikka, siis, vaikka ne ei sitä pääse sitä ehkä sanomaan. Mutta tämä on ainakin yksi, mikä tuli mieleen. Että jonkun verran semmoista suoraa kivijalkahommaa, mutta sitten ennen kaikkea asuntoja ja sitten mahdollisesti jotain, jos kaavoitetaan jotain isompia jäähalleja ja tämmöisiä kulttuuritaloja ja muita vastaavia. Tätä kautta ainakin tulee, mutta mä en sano niitä muita juttuja nyt tähän väliin, kun muillakin on kysymyksiä. Niin tässä. Kiitos. Joo. Haluatteko vastata? Joo, erinomainen täydennys, että tuotahan yleensä käytetäänkin perusteena raidehankkeille ja niiden kannattavuudelle, että sehän maksaa melkein kaikki ratikkalinjat, mitä tällä vaikka pääkaupunkiseudulla on, niin jos ne kuljettaisi bussilla, niin se kaikki elinkaarikustannukset sun muut olisi halvemmat, eli ratikka ei niin kuin tee siitä itse niin kuin joukkoliikenteestä halvempaa HSL:lle, mutta sitten siinä nähdään, että siinä on se koko kaupunkikehityksen kuva. Toisaalta sitten Länsimetro vaikka, joka rakennettiin ja siinä nousi just asuntojen hinnat tosi paljon, niin onko se sitten niin kuin hyvä, että ne, joilla oli siellä jotkut kämpät, niin nyt ne nousee tosi paljon ne hinnat siellä, et mä en tiedä, no kaupunkitaloudellisesti nähdään aina hienona asiana, että hinnat nousee alueella ja se, että mun mielestä enemmänkin just se kaupunki-imago vaikka, että mun mielestä Maunulalla ei ole ollut kauhean huonoa kuvaa ennen Raidejokeria, mutta se, että se niin kuin kaupungin osa identiteetti ja imago kasvaa, niin se on toki niin kuin hyvinkin merkittävä sosiaalinen vaikutus, mitä ei voi just sillä rahalla mitata. Otan sen Maunula-kommentin pois, mutta tunnen tyyppejä Maunula. 70-luvulla pyörinyt siellä. Tämä on muuttunut siitä. Nyt se on voinut siitä muuttua. Joo, Maunulla täällä on, siitä on ihan tutkittukin, että sillä on ollut tosi positiivinen vaikutus koko siihen kaupunginsa identiteettiin. Oliko se niin, että raitiolinja oli kalliimpaa kuin bussi? Suurin osa, joo, se on näin. Ja esimerkiksi vaikka Etelä-Amerikassa, tämmöisissä niin kuin kehittyvimmissä kaupungeissa ja maissa, joissa ei ole vaikka varaa tehdä raideinvestointeja, niin siellä tehdään näitä tällaisia niin kuin mass transit busseja. Eli samalla lailla niin kuin ajatus, että sillä on sellainen oma etuoikeus ajo tai oma kaistansa, vähän niin kuin ratikoilla, mutta se on halvempi rakentaa ja ylläpitää kuin sitten raitiotie. Ja tällaisia vaihtoehtoja on myös vertailtu paljon Suomessa, että esimerkiksi Turun ratikkaa, niin siihen mietittiin pitkään, että pitäisikö se linja vaan olla sellainen hyvin niin kuin etuoikeutettu iso bussi, mutta päädyttiin ratikkaan just varmasti näistä syistä, että se psykologisesti ihmisillä on sellainen ajatus, että se, kun se raide on siinä, niin siinä menee aina jotain, mutta jos siinä on vaan bussi, niin sitten se ei välttämättä, se ei ole yhtä luotettava. Kommenttikysymys Kommentti kuulemma. Joo, tai kommenttikysymys, että ratikkaan verrattuna bussiin, niin miten sitten tämä ekologisuus, onko niissä eroja? Jos olisi mahdollista saada sähköbussina, niin kummassakaan ei olisi silloin päästöjä ja luultavasti elinkaarikustannukset olisi myös pienemmät silloin. Mutta tietysti nyt, koska busseista tulee tällä hetkellä, jos ei ole sähköbussi, siis kyllä meillä on sähköbusseja ja se kanta paranee koko ajan ja teknologia kasvaa, mutta jos mennään sellaisella, josta tulee hiilidioksidipäästöjä, niin sitten se on ympäristölle kyllä huonompi. Mutta se ei ole niin yksioikoista mun mielestä, että ratikka olisi parempi. Entäs bussissa ne pienhiukkaspäästöt, mitä se siirruttaa asfaltista ja niin renkaista ja niin asfaltista. En osaa sanoa, että onko se niin kuin kokonaisuudessaan, niin kuin koko elinkaarikustannus, niin onko se pienempi. Haluatko Sakira kommentoida? Mennään sitten seuraavaan, joka oli Jiri. Joo, kiitos. Mä oon Jiri Mäntysalo ja kiitokset teille alustavista puheenvuoroista ja vastauksista. Mulle tämä joukkoliikennekeskustelu on niinku erityisen kiinnostavaa sille, että itse tietenkin joukkoliikenteen käyttäjänä olen kiinnostunut teemasta. Ja ylipäätään se, että kun olen miettinyt niinku kaupunkien ja kuntien
paikkojen niin kuin suunnittelua, niin kyllähän just niin kuin liikkumiskysymykset on ihan yksi niin kuin tärkeimmistä, mitä pitää miettiä, koska kaikilla on tarvetta liikkua ja se liikkuminen pitää mahdollistaa, mutta samalla tietenkin kaikkeen tekemiseen ja kaikkeen niin kuin just politiikkaan ja päätöksentekoon, niin siinä pitäisi ottaa esimerkiksi just ympäristövaikutukset huomioon ja se, että miten ne vaikuttaa niin kuin kokonaisuutena esimerkiksi asukkaiden etuun ja näin, niin oli hyvä, että tuli esiin just tämä, että miten niin kuin palvelut, työpaikat ja tämä, että miten ne pitäisi olla tietenkin samassa niin kuin symbioossa kaiken muun päätöksenteon ja suunnittelun kanssa, että niitä ei ikään kuin edistetä vaan irrallisina kokonaisuuksina, vaan että ne toimii yhdessä. Ja tämä 15 minuutin kaupunki-idea myös niin kuin mun mielestä alleviivaa sitä aika hyvin kyllä. Et mun mielestä siitä olisi paljon semmoista inspiraatioa saatavilla. Ja hyvää keskustelua myöskin tästä ratikka vs. bussit. Mä oon tuolla Vantaalla osallistunut, asun Vantaalla, niin siellä osallistunut tähän paikalliseen ratikkakeskusteluun. Ja oon toistaiseksi niin kuin sillä kannalla, että näen niin kuin siinä ratikka hankkeessa enemmän niin kuin hyviä kuin huonoja puolia, että olen sen kannalla. Ja sitten samalla on myöskin huomannut siis siinä sen, että se jakaa niin kuin vahvasti mielipiteitä kyllä. En tiedä, miten jakaa niin kuin kuntalaisten keskuudessa varsinaisesti, kun sitä ei ole oikeastaan tutkittu eikä äänestetty varsinaisesti, mutta valtuustokeskustelut on ollut aika hurjia. Ja toisaalta sitten taas mä niin kuin mietin myös sitä, että ne, jotka on niin kuin ratikkaa vastustanut esimerkiksi valtuustossa, niin mulla on hirveän iso luottamus niin kuin heitä näitä päättäjiä kohtaan siitä, että he olisivat valmiita edistämään joukkoliikennettä niin kuin millään tavalla. Että se olisi eri asia, jos ikään kuin olisi se luottamus ja pystyisi ajattelemaan, että okei, että toi tyyppi on niin kuin valmis edistämään sitä asukkaiden liikkumisen etua ja ekologisuutta, ja sillä on joku vaihtoehto niin kuin tälle ratikkahankkeelle. Mun mielestä oli tosi niin kuin arvokasta, että tässä just tuli niin kuin esiin näitä rakentavia puolia, mitä tässä kysymyksessä on. Sitten mulla olisi kysymys Akiralle, kun tuli nämä lentokentät puheeseen, että Porissahan on kuuluisa lentokenttä myös. Kuuluisi sillä tavalla, että Pori on yksi niistä, jotka on niin kuin otsikko just noussut tästä, että valtion rahalla ylläpidetään tätä niin kuin Suomen sisäistä lentoliikennettä. Kuinka paljon olet siihen keskusteluun Porissa ottanut osaa ja miten näet sen, että kun elinkeinojohtajat sanoo Porissa, että lentokenttä tarvitaan aivan välttämättä elinkeinoelämän kannalta, niin mitä sä niille vastaisit? No siihen keskusteluun on hirveästi sinänsä osallistunut, mutta Porissahan tämä asia on mennyt pitkälti sillä tavalla, että kaupunki on rahoittanut niin kuin sen lentoliikenteen. Et nyt vasta Porin kaupunki on ruvennut saamaan valtiolta apua siihen asiaan. Ja mä en ymmärrä, mun mielestäni Porissa ei tarvitsisi olla ylipäätään niin kuin lentoliikennet ollenkaan. Mä tartun vielä aiempaa asiaa, nyt ei enää tähän lentokenttäkommentointiin, mutta tämä Vartin kaupunki-ajatus ja se, että meidän pitäisi olla mahdollisuus päästä Vartissa kaikkiin tarvittaviin palveluihin ja töihin ja kouluun. Niin, Suomessahan siis 70% 3-5 kilometriä pitkistä matkoista tehdään edelleen henkilöautoilla. Eli vaikka meillä olisikin tämmöisiä Vartin kaupunkikeskittymiä, niin se ei silti tarkoita sitä, että ihmiset välttämättä jättäisi sitä autoa pois. Eli siinä on niin kuin monia asioita, mihin pitää tarttua. Että meillä on tottumukset, eli jos on se auto, niin sitten helposti jäädään siihen, että meidän pitäisi luoda jollain keinolla tapoja, että miksi vaikka kuukauden ajan lähtisikin aina kävellen tai pyörällä, niin sitten on helpompi jatkaa siitä tottumusta. Ja toinen on sitten se, että meillä on päivän aikana matkaketjuja. Matkaketjujen osuus, eli siis se, että kuinka monta matkaa ihminen tekee päivän aikana, niin olisikohan se nyt
ollut ennen koronaa joku 2,5 ja sitten se taisi laskea koronan jälkeen. Et huomaa, että ihmiset tekee vähemmän matkoja päivän aikana, mutta se, että jos sulla on yksikään matka, mikä menee kauemmas, niin se on sitten vaikutus siitä, että tekee myös ne lyhyemmät matkat sillä samalla, jos se auto on sitten se kätevin. Ja mä en sano, että autoilu on aina huonosta, mutta se on semmoinen, mikä ei välttämättä tue kestävää yhteiskuntaa ja kaupunkia. Joo, mulla tuli mieleen tuosta toisaalta ratikkakeskustelusta, että Vantaallahan nämä eräät valtuutetut keskusta oikealla sanovat, että ratikka on kommunismia. Eli se kertoo niin kuin siitä keskustelun tilanteesta. Nythän se Vantaalla on edistynyt se raitiolinja, että se on ihan päätetty, niin kuin, että se menee sieltä Aviopolis-Mellunmäki. Ja sitten tuosta autoilusta kanssa, niin että noi tottumuskysymykset, niin sehän on hyvin paljon totta. Ja Helsingissähän niin kuin on niin kuin varmaan muun muassa sitä silmällä pitäen niin kuin laajennetaan tämmöisiä autottomia alueita. Että oliko se niin kuin 30-lukuun mennessä, kun se oli, että niin kuin se Helsingin keskusta, se välitön ydinkeskusta, niin että se olisi niin kuin vähintään hyvin rajatusti autoille, että se olisi enemmän tämmöistä kevyen liikenteen. Mutta joo, oliko Petralla oli ainakin tässä ja sitten oliko Tapioma ainakin näin, sitten oli siellä Otto vasemmalla ja sitten tuo Jes ja Liisa. Jes, Petra Pakkaleen, tiedonantajan päätoimittaja. Tampereella on asunut yli 20 vuotta jo, eli siellä seurannut hyvin joukkoliikennekeskustelua, uusien projektien suunnittelua hyvässä ja pahassa ja niiden toteuttamista. Se on muuten ihan totta, että toi lähijunaliikenne on nyt tuolla Pirkanmaalla sillä lailla hyvissä kantimissa, että sitä on vihdoinkin viime vuosina alettu laajentaa ja nyt on sitten Lempäälän Sääksjärvi on seuraava lähijunaseisake, mikä on tulossa. Ja en tiedä, on saattanut ehkä Sääksjärven lähijunaseisake, että itsekin vaatia jo yli 10 vuotta siellä. Että hyvä, että mua kuunneltiin. Mutta maksoimme sinne, ostimme sinne pikaratikan niin hyvässä ja pahassa. Se on jo nopea, siellä on tilaa, se ei useimmiten aja ojaan, on hyviä juttuja. Mutta kyllä siinä niin kuin aika isoja kompromisseja ja suorastaan paikallista ympäristötuhoa tehtiin. Et se ei niin kuin ihan, sitä ei rakennettu niin, kun sen olisi voinut rakentaa siltä pohjalta, että siinä olisi kunnioitettu kaupunkiympäristöjä, vanhoja asuinalueita, sitä, että kaupunki ei rakenneta sumppuun, vaan sitä laajennetaan. Jos tietysti on kysymys, onko sitä pakko edes laajentaa, halutaanko me tällaista metropolisoitumista. Mutta että viedään ratikalla sitten, kun se on nopea, niin voidaan viedä kauemmaksikin keskustasta. Mutta kyllähän siinä nyt piti saada vähän rantatonttia. Ja se ratikka niille uusille rantatonttitaloille, mihinkä ei sitten ihan kovin niin kuin peruspalkkaisella olekaan varaa muuttaa. Ja sitten kun ei rantatontti riittänyt, niin tämä onkin tämä yksi isoin ympäristötuho, mikä siellä tehtiin. Eli Näsijärveen jälleen täytettiin. Että sieltä kun menette, niin kun ajatte rantatietä Pispalan ohi kohti Lielahteen, niin siellä on semmoinen Tampereen Dubai tehty. Mä tiedän, mä soutelen siitä välillä ohi, niin siinä täytetty järveä niin, että siihen saadaan sitten sellaista pytinkiä pystyy, siihen on jo ratikkareitti tehty ja se on ihan kohta avautumassakin se reitti siitä. Ja kyllähän sitä tehtiin niin kuin täysin rakennusfirmojen ohjeistuksella suorastaan. Ja aika paljon tämmöisiä pieniä metsikköjä jouduttiin tuhoamaan tämän pikaratikan tieltä. Et, joo, ei ole mikään automaattinen se, että se olisi hyvä tai huono. Ja niitä voitaisiin myöskin niin kuin näitä uusia esimerkiksi ratikoita niin rakentaa toisenlaisilla arvoilla, jos niitä kaupunki tarvii. Mun vastaus muuten siihen, että mikä olisi niin kuin
joukkoliikennettä ehkä nyt niin kuin, ehkä niitä kävijämääriä lisäsi siellä, tai siis käyttäjämääriä, niin kyllä se siinä vaiheessa, kun alkaa niin kuin lompakossa kunnolla tuntumaan se, että lähteekö autolla vai lähteekö joukkoliikenteellä. Ja jos ajatellaan, että Tallinna pystyy asukkaille laittamaan maksuttoman joukkoliikenteen, niin kyllä se vaan niin kuin, kyllä mä ihmettelen sitä vuodesta toiseen, että Suomessa ei niin kuin tätä saada aikaan edes kokeiluna, edes niin kuin kaupungeissa, ainakaan minä isoina kokeiluna ei ole ollut maksuton joukkoliikenne. Että se, ja sitten tietysti se niin kuin yhteisomistuksessa sen niin kuin joukkoliikenteen pitäminen. Että kyllähän toi on aika Tampereellakin niin kuin linja kerrallaan niitä yksityistetään, mikä ei ole hyvä, niin nämä niin kuin kaksi asiaa nostaisin itse tässä, millä saadaan torjuttua tätä kehitystä edes jotenkin. Kiitos. Hyvä kommenttipuheenvuoro. Joo, mulla tuli tuosta itse asiassa mieleen, mä en tiedä mikä se nykytilanne on, mutta puhuttiin, että olisiko se 2035 mennessä Kouvolaan suunniteltiin semmoinen maksuton liikenne, mutta mä en tiedä sitten, että mikä se nykytilanne sitten on, että kun ei hirveästi uutisissa ole ollut ja onko sitten nyt silleen, että Suomessa ei ole koskaan varaa sellaisiin luksuksiin joukkoliikenteeseen ja taiteeseen esimerkiksi. Mutta joo, siellä takana oli Tapio, ilmeisesti oli puheenvuoro. Oliko sulla? Niin joo. Joo, Tapio Sirilä asunut pitkään sekä pääkaupunkiseudulla että sitten tuolla pohjoisessa, eteläisessä Lapissa. Ja no, tietysti liikenteen kannalta niin kovin erilainen maailma. Se mitä Petri tuossa äsken sanoi tästä rahalla vaikuttamisesta, niin se mun mielestä niin kuin täällä pääkaupunkiseudulla, missä nyt joukkoliikennettä ihan oikeasti on, niin aika paljon liikkujiakin, että sekä keppiä että porkkanaa. Eli ilmasta tai hyvin halpaa joukkoliikennettä ja sitten niin kuin näitä kaupungin keskustaan ajaminen maksulliseksi, mitä näitä molempiahan on aina välillä niin kuin julkisuudessa esitetty, mutta mitään ei ole niiden suhteen tapahtunut. Mutta sitten niin kuin tuolla pohjoisessa niin kuin oikeasti on niin kuin, se on niin kuin väkeä liikkuu vähän, ja jos siellä joku bussi ajaa, jossa pitkällä pari saa kilometrin matkalla, siellä on yksi tai kaksi, kolme, niin muutama ihminen kyydissä, niin tietysti aika selvää, että se ei kovin kummonen vaihtoehto, mutta siellä niin kuin ihan oikeasti niin kuin on ongelmia. Esimerkiksi nyt alkuviikolla, kun piti hakea auto huollosta, niin sattui olemaan syyslomaviikko, niin yhtään bussia, niin kuin se Kemimaan Laurilassa, missä se oli se autokorjaama, niin tämän viikon aikana ei yhtään bussia aja sitä kautta. Että Kemi ja Tornion välillä kyllä ajaa bussit, mutta ne ajaa sitä moottoriteitä pitkin ja harvakselle ennenkin nyt sitten tänä syysloma-aikana. Ja samaten kesällä niin bussivuorot, kun koululaisia opiskelijoita kuljetetaan, niin silloin bussivuorot niin kuin menestyy paremmin. Se, mikä mua on itse niin kuin mietityttänyt, kun näitä, että mikä sitten on tämmöistä niin kuin harvan asuttujen alueiden niin kuin oikea vaihtoehto, kun siellä ihmisiä kuitenkin asuu siellä syrjässä ja ei ole autoa, niin mikä on tämmöinen niin kuin tällaisille ihmisille niin kuin käypäinen vaihtoehto. Että siellä niin kuin jotkut kunnat näitä kustantaa, että kerran viikossa tai parhaimmillaan kerran päivässä, niin tämmöisellä kutsutaksisysteemillä niin kuin kohtuu halvalla pääset käymään niin kuin kirkonkylällä kaupoissa. Mutta se on tietysti tämmöistä hyvää julkisella rahalla annettua palvelua ihmisille, mutta mitään semmoista niin kuin oikein kunnollista niin kuin joka kulmalle kelpaavaa ratkaisua, niin en ole miettinyt, tai olen miettinyt, mutta en ole niin kuin päässyt oikein kunnon tulokseen. Mutta se on niin kuin yksi asia, että niin kuin ilman
ilman niin kuin tällaista henkilöautoa, joko niin kuin yhteistä tai sitten omaa, niin ei sitten tuolla syrjäseudulla pärjää. Ja, kuitenkin niin kuin tätä autoilua niin pitäisi saada vähemmäksi. Et se, mistä niin kuin aloitetaan, niin on kuitenkin sitten nämä alueet, joissa on ihan oikeasti vaihtoehtona tämä toimiva joukkoliikenne, niin näillä alueilla nyt ainakin sitä henkilöauton käyttöä pystytään huomattavasti vähentämään. Joo, kiitos. Et jos tässä välissä otetaan sitten osallistujien kommentit. Mulla tuli mieleen kanssa toi Uudenmaan hyvin vaihteleva tilanne, että niin kun pelkästään pääkaupunkiseudulla jossain Espoon sisällä on niin kun hyvin erilainen todellisuus, riippuu siitä asuuko Leppävaarassa vai Kaunilahdessa, mutta sitten just joku Pornainen esimerkiksi, joka on niin ihan siis olematon julkisten joukkoliikkeiden kannalta, että siellä menee niin kun ehkä johonkin 4 tai 5 asti menee niin kun viimeinen dösä, niin sitten se varmaan kävelet tai sitten meet taksilla tai sitten sillä autolla, mut niin, ilmeisesti tuon kutsutaksiin liittyen kommenttia. Joo, no ensinnäkin mun mielestä niin kuin kaikkea autoliikennettä ei tarvitse poistaa. Et meillä on ongelmallista autoliikennettä, joka esimerkiksi vie tosi paljon tilaa kaupungissa. Me tarvitaan kaupunkitila ihmisille eikä autoille, niin siellä meidän pitää keskittyä siihen autoilun vähentämiseen. Ja sitten haja-asutusalueella, jos ei oikeasti varaa ylläpitää sitä autoa tai ajaa autolla, jolloin ollaan niin kuin liikenneköyhyyden rajoilla, niin silloin tietysti on tosi tärkeää, että on tällaisia kutsupalveluja. Mutta jos on varaa ajaa sillä autolla ja asuu tämmöisessä haja-asutusalueella, niin en mä nyt oikeastaan näe siinä ihan kauheasti pahaa. Mutta muutenkin niin kuin tuli mieleen tästä niin kuin tällaisesta teknologiasta ja erilaisista kutsupalveluista. Niitä on yritetty käyttää paremmilla ja huonommilla menestyksillä ympäri Suomea. Mun mielestä yksi mun tutkijakaveri sanoi parhaiten, joka on tosiaan tutkinut tätä niin kuin älyliikennettä ja robottibusseja ja kaikkea, niin se sanoi, että paras innovaatio liikenteessä on polkupyörä. Ja mä oon ihan samaa mieltä siitä. Esimerkiksi sähköpyörä. Ne pitäisi olla mun mielestä todella sellainen, että kaikille valtio tarjoaa kaikille sähköpyörät, koska sellaisessa elässä helposti ajaa 5-10 kilometriä, että saavutettavuus johonkin niin kuin, siis kasvaa aivan älyttömästi. Että se, että sä näet vaivan kävellä 500 metrin päähän kauppaan, niin yhtäkkiä sulla onkin 5 kilometriä yhtä vaivatonta päästä sähköpyörällä. Ja toki sitten siihen liittyy kaikki pyöräinfra ja sun muu, mutta tällaisella lähtöajatuksella. Oliko Apiralla? Joo. Kiitos Tapio, että nostit haja-asutusalueen tähän keskusteluun. Mä mietin pitkän aikaa itsekseni, että tästä keskustelusta puuttuu nyt hyvin niin kuin merkittävä alue. Ja se on nimenomaan nämä haja-asutusalueet, missä ei kulje niitä busseja samalla tavalla kuin kaupunkialueella. Ja sitten on myös semmoisia kaupunkeja, missä tietyt bussit kulkee vain ja ainoastaan koulupäivisin. Ja sitten saatetaan pidentää tarpeettomasti pikkubussien kulkureittiä. Kiitos. Mennään sitten tuonne taakse vielä. Lassi Mittala Kojonperästä. Tieni kylä Turun ja Tampereen puolessa välissä Loimaan kaupungissa. Kaupunki on kuvitteellinen meidän tapauksessa. Mutta haja-asutusalueen meidän kylässä on 19 asukasta. Olemme yksi kylä 6 kylän ryhmästä, jossa on suunnilleen 300 asukasta sitten yhteensä. Joka kerta kun mä käynnistän auton, mun tulee huono omatunto tästä ympäristökysymyksestä. Se on vanha pieni diesel ja sillä ajetaan vaan oikeastaan tarpeelliset ajot. Mutta kun harrastamme äijäjumppaa ja menemme tänne
Meitä ennen on sitten täällä kylän liikuntahallilla sellainenkin, meillä on, on jumpaa. Ja siellä on sitten 25 autoa, toinen toistaan upeampia, noin 10-20 000 euron autoja. Tullut mieleen, että joskus voisi ihan kun vaaditaan mahdottomia, ole realistia, vaadi mahdottomia, niin mä ajattelen, että sinne 200-300 000 euroa aina liikkuu kerran viikossa sinne ja takaisin. Niin olisiko se mahdollista, että laskeskella ihan mitähän siinä tulisi, jos kerran tunnissa Kojon perään, eli tänne Kojonkulman näiden kuuden kylän ympäri vuorokauden yötunnin lukuun ottamatta ajaisi tämmöinen pikkubussi koko ajan. Se varmasti tulisi edullisemmaksi, halvemmaksi, joka kuluttaisi vähempi polttoainetta kuin nämä 20-30 henkilöautoa. Plus se, että kylältä käydään työväenopiston kursseilla säännöllisesti kymmeniä ihmisiä ajaa niitä, minäkin 3 kertaa viikossa ajaa se 20 kilometriä Loimaalle ja takaisin 40 kilometriä joka kerta. Ja ihan tämmöisiä, että joku voisi joskus heittää kunnille, tänne pikkukaupungille tällaisia laskelmia, että kannattaisiko, tekisi kysy Gallupin sitten kuntalaisen keskuudessa, voisiko tällaista kehittää. Tämä Lappi on ihan oma lukunsa, se on, niillä on vain 1,3 asukasta per kylä suunnilleen alkaa olla. Se on tämä ongelma, nämä tyhjenee koko ajan nämä kylät myös Etelä-Suomessa, että vaikka puhutaan etätöistä, se on vaan niin kuin tiuhaan asuttujen etätöitä. Mutta nämä pikkukylät, tällainen tutkimus pitäisi tehdä ihan vaan ja tarjota sitä pikkukaupungeille. Että syntyisi tämmöinen, meillä on toki tämä tilaustaksi, että 2 kertaa viikossa saa tilata sitten se kurvaa oven edestä. Sitten sieltä on 2 tuntia tai 2 aikaa olla perillä. Siinä ajassa pitää sitten syödä, juoda, ostaa ruuat, käydä kirjastossa ja jumpata ja oppia muutama kieli siinä samalla. Se on aika ongelmallinen. Haluatteko kommentoida vai odotaanko toinen kommentti? Ei kommentti ilmeisesti sitten. Ei, Otto Rask, Espoosta. Semmoinen ihan, kun kysyttiin tuossa, että kuuluuko julkisen liikenteen tai joukkoliikenteen olla niin kuin julkis- vai yksityisrahoitteista, niin miksi ei koskaan kysytä, että kuuluisiko autoteiden olla julkis- vai yksityisrahoitteista? Mikä on teidän näkemys, että voiko Suomi toimia, jos on yksityisrahoitteiset autotiet? Mä en ole ihan varma, onko mulla mitään fiksua sanottavaa tähän asiaan, mutta voi toimia, mutta jonkunhan niitä teitä on pakko niin kuin kunnostaa ja ylläpitää. Ja monta kertaa se tehdään niin kuin kaupungeissa esimerkiksi just teknisen lautakunnan aloitteesta. Joo, mä silloin täällä pallottelen ajatusta mun päässä, kun ärsyttää se, että niinku, miten paljon vaikka just valtion rahoja menee koko ajan siihen, että ylläpidetään teitä. Ja niin se, että niinku, se tulisi sitten niiden teiden käyttäjille oikeasti tietoon, että kuinka paljon sitä rahaa käytetään. Niin se sit, niinku, siitä mä niinku, ajattelin, että vitsikudet tässä joutuisi niinku, maksaa, että tehdään kaikki yksityistetään näiden niin kuin käyttäjien kustannuksella. Tietysti niin kuin yksi tapa olisi ehkä tuoda se käyttäjien kustannukset paremmin, siis paremmin sille käyttäjälle ne kustannukset olisi sitten niin kuin tiemaksuja tai tulleja hyödyntämällä, mutta en mäkään nyt niin kuin kyllä mä olen sitä mieltä, että ne on kuitenkin julkisia asioita ja kyllä ne tiet on hyvä, että ne on julkisia ja kyllä raiteetkin pitää olla julkisia ja kun se kuitenkin on kaikki liikkuminen ja liikenne paikasta toiseen on sitä maankäyttöön perustuvaa. Eli se, että miten meille on laitettu meidät ja meidän tarpeemme ympäriinsä toiseen paikkaan, niin sekin on sitten sitä julkista
niin jotta se yhteistyö sujuisi mahdollisimman hyvin, niin se tulee myös olla sitten tehtynä siellä julkisella puolella. Ja tosta, tässä oli aiemminkin mainittu toi, että miten niin kuin, kallista se autoilu ja pysäköinti, niin minkälaisia kustannuksia siitä tosiaan syntyy, että ihmiset on mun mielestä lähes niin kuin ilmaiseksi tällä hetkellä saa autoilla, koska me kaikki joudutaan makselemaan verojamme sen takia, niin kaupungeissa sen takia pitäisi nostaa niitä pysäköintimaksuja, kun se auto siinä 96% ajasta seisoo, että on ihan älytöntä, että ihmiset kuvittelee, että se on joku niin kuin ihmisoikeus saada pitää ilmaiseksi autoa jossain kalliilla tontilla. Ja siksi tarvitaan jättimäisiä parkkihalleja. Kyllä. Meidän alueella YIT hoitaa jo teitä. Sen takia on niin huonossa kunnossa. Mulla on tähän yksi kommentti. Mä sanon sen jossain kohtaa. Tosiaan Viivi Rantoja äsken. Jäin miettimään, kun puhuttiin siitä, että kuinka niin kuin tämä, että ei ole, niin kuin, ei ole semmoista julkisen liikenteen loppausta ja se on vaan autoloppausta tämmöistä. Niin mun mielestä on tärkeää myös huomioida, että kuinka julkinen liikenne on kytköksissä ihan kaikkeen. Se on muun muassa just maankäyttöä, siihen mitä me suunnitellaan kaupunkeja, siihen hyvin kytköksissä. Mä asun Lahdessa, mä otan sieltä Lahdesta esimerkin. Kun katsoo Lahden kaavoitussuunnitelmia, niin huomaa, että jokainen uusi hanke, mitä siellä tehdään tällä hetkellä, on omakotialueita. Ja just tää loppaus sen takana, me on lähes samaan aikaan tosi paljon just niin kuin hylättyä rakennuksia keskustassa. Vaikka meidän kaupunki on julistettu Euroopan ympäristökaupungiksi 2.1, niin silti samaan aikaan autoilu on ihan älyttömän isossa roolissa huolimatta siitä, että ollaan kuitenkin Suomen seitsemänneksi suuri kaupunki. Eli sitä väestötiheyttä on. Niin just, että kuinka monta aspektia tässä on kiinni just siinä, että kun mitä ihmiset, jotka on, vaikka suuryritykset, jotka Lahdessa omistaa asuntoja, omistaa kerrostaloja, heillä on intressejä siihen, että vaikka Lahden sisällä niin keskustassa vaikka kehitettäisiin uusia kerrostaloasuntoja, koska se pienentää sitten taas näiden asuntojen arvoa. Ja oikeastaan ainoa kehitystapa, mikä ei pienennä suoraan arvoa, on sitten niin kuin omakotialue. Että sä voit rakentaa nyt melkein kuinka paljon tahansa, eikä se vähennä suoraan mitään arvoa, mutta samaan aikaan se sitten sitouttaa ihmisiä siihen yksityisautoiluun, koska näille alueille ei ole järkevää. Jos sulla on pelkkiä omakotialueita, niin ei ole mitään järkeä rakentaa sitten julkista liikennettä. Sitten toisena ehkä ajatuksena, näin niin kysymyksiä, mutta ajatuksia, on just tämä ihmisen hyvinvointi ja että kuinka niin kuin on ihan mahdotonta, että julkista liikennettä voitaisiin tehdä niin kuin voittoa tuottavasti yksityisesti, just sen takia, jos on kytköksissä kaikkeen. Se tuottaa, se lisää ihmisten elämänlaatua, se lisää yritysten kannattavuutta, se vaikuttaa ihan kaikkeen. Ja sitten varmaan tämäkin, että okei, ihmiset pystyy liikkuu, mutta miten sitten vaikka hyvinvointi, miten vaikka kaupunkien niin kuin käveltävyys. Esimerkiksi Helsingissä niin kuin on hyvät julkiset liikenteet mun mielestä, mutta sitten samaan aikaan Helsinki ei ole käveltävä niin kuin kaupunki. Se, että mäkin harrastan vaikka juoksua, kuinka paljon en Helsingissä haluaisi juosta, en Helsingissä haluaisi liikkua hirveästi jaloin. Se aina, jos tulee pienikin parinkin korttelin matka, niin hyppää sitten mieluummin julkiseen, kun kävelee sitä matkaa. Varsinkin kun siirrytään niin kuin johonkin Pasilan alueelle, niin tämä on ihan niin kuin mahdotonta. Ei sitä kukaan halua kävellä semmoisia reittejä. Että kuinka vaikka jos Lahdessakin, kun meillä on just tosi isoja neljäkaistaisia teitä, ihan menee, jotka menee keskustan läpi, niin kuinka paljon se parantaisi ihmisten elämänlaatua, että me muutettaisiin niitä teitä vaikka niin, että ne olisi kaksikaistaisia ja sitten lisättäisiin puustoa enemmän. Helpottaisi myös niin kuin kaupungin hiilinielua, helpottaisi myös kaupungin lämpötilaa, kaikkea ilmanlaatua ja muuta. Niin tämä on niin kytköksissä kaikkea, että ei vaan voi olla semmoinen niin kuin mun mielipide on se, että tämä ei voi olla koskaan onnistua yksityisrahoitteisesti ja toiseksi mä en usko, että julkinen liikenne voi koskaan täysin herätä eloon kapitalismin alla, koska liian moni yksityinen intensiivi on sitä tavallaan julkista hyvää vastaan.
Kiitos kommenttisi. Yes, tosi paljon ajatuksia tuli tuosta, nostit mun lempiaiheen, eli kulkutavat ja hyvinvointi. Etenkin se niin kuin henkinen koettu hyvinvointi ja niiden yhteys, niin mä tein siitä aikoinaan myös diplomityönkin, mutta ennen kuin menen siihen, niin pakko sanoa, että itse kyllä nimenomaan kävelen joka päivä puoli tuntia edes takas töihin Pasilaan ja olen oikein onnellinen. Mun mielestä Helsinki on todella käveltävä ja juostava kaupunki. Mutta niin, tosiaan tämä niinku, koetun hyvinvoinnin suhde siihen, että miten me valitaan vaikka meidän kulkutavat, niin mä oon käyttänyt tällaista isoa HSL-dataa, jonka avulla niinku, huomattiin, että se miten, niinku, mitä enemmän ihminen kävelee tai pyöräilee, niin todennäköisemmin on myös niinku, onnellinen ja tyytyväinen ja terveempi ihminen. Mutta sitten samaa yhteyttä ei löydetty joukkoliikenteen kanssa. Eli tässä ei ole mitään sellaista munakana, tai siis on vähän sellainen epäselvä, että ei se varsinaisesti välttämättä kävely tee ihmistä onnelliseksi tai onnellisuus tekee ihmistä kävelemään, mutta kuitenkin selvä yhteys tässä on. Ja vastaavanlaisia tutkimuksia on tehty jonkun verran muissakin kaupungeissa, ja se joukkoliikenteen vaikutus tosiaan siihen että, niin kuin hyvinvointiin, niin se on vähän vaikea tunnistaa. Et jotain on löydetty, että Lontoossa metron käyttäjät on onnellisempia kuin jotkut autoilijat tyyli. Mutta tosi hyviä nostoja ja nimenomaan se, miksi mä itse vaikka kannatan näitä ratikkahankkeita, on sen takia, koska yleensä se tarkoittaa myös, että se on samalla kävely- ja pyöräilyinvestointia. Et valtio ei varsinaisesti laita rahaa kävely- ja pyöräilyyn, se on noin joku 1-2 miljoonaa ja sitäkin koko ajan vähennetään sitä versus sitten taas väylien pitoon, mitkä on yleensä maanteiden, valtateiden parantamista, niin siellä on se 500 miljoonaa aina laitetaan joihinkin parantamiskohteisiin. Niin se, että kävely ja pyöräilyyn ja niiden olosuhteisiin parantaminen, niin se on mun mielestä se niin kuin oikea avain parempaan mahdollisuuteen liikkua ja parempaan elämään. Oliko Sakera? Joo, mulla nousi kans paljon ajatuksia tuosta Viivin kommentista, mutta mä sanon nyt ensimmäisenä sen ajatuksen, mikä mulla tuli mieleen, että teidän kunnossapitoa liittyen. Porin entinen kaupunginjohtaja ennen eläköitymistään oli tunnettu siitä, että hän iloitsi siitä, että miten vähän Porissa menee rahaa teidän kunnossapitoon. Ja se ikävä kyllä näkyy, että sitä rahaa ei ole käytetty siihen kunnossapitoon. Ja sitten, kun Viivi nosti sen ihmisten hyvinvoinnin ja joukkoliikenteen liittyen toisiinsa, Porissa on käyty keskustelua muun muassa siitä, että saisiko näkövammaiset matkustaa edelleen niin kuin maksutta julkisilla. Vai ei, että perittäisikö heiltä joku maksu, luojan kiitos, ja saa matkustaa edelleen maksuttomasti. Ja sitten toinen asia, mistä Porissa on käyty keskustelua, on se, että jos sä tarvitset liikkumisessa jotain apuvälinettä, esimerkiksi rollaattoria, että bussikuski ei auttaisi sua. Tää on siis kaikki joukkoliikennesuunnittelijan ajatuksia. Onneksi tämä turvattiin Porin linjojen suunnalta, eli Porissa pääasiassa tekee bussiliikennöintiä. Sieltä sanottiin, Porin kaupunki ei päätä todellakaan siitä, että palveleeko he asiakkaita vai ei. Että he palvelee asiakkaita ihan samalla tavalla tähänkin asti. No, ihminen ei täällä ohi vielä. Elikkä, jos mennään tässä järjestyksessä, sieltä takaa oli yksi ja sitten otetaan sitten sieltä ja sitten otetaan Jiri ja sitten tästä edestä. Anteeksi. Oliko mulla se? Ai niin, joo. Oli ennen mua.
Joo, odotetaan sitten niin. No niin, eli nyt mä sitten kerron teille yhden semmoisen havainnon, jonka mä oon tehnyt, kun mä oon Tampereella ja pääkaupunkiseudulla kulkenut sosiologin hattu päässä liikennevälineessä. Tämä liittyy nyt siihen sun ihan alussa sanomaan pointtiin siitä, että onko sitä massaa tai sitä joukkoja tarpeeksi. Ja sitten tähän äskeiseen pointtiin myöskin, että liittyy tähän onnellisuuteen ja tyytyväisyyteen mahdollisesti. Ja ainakin ensimmäisen, mahdollisesti jälkimmäiseenkin. Ja tämä saattaa olla havainto, joka saattaa tuntua niin kuin vähän toisaalta kannalta vähän inhorealistiselta, mutta toisaalta tähän saattaa sisältyä pieni toivonkipinä ajatellen tätä keskustelun kokonaisuutena. Ja se on mun mielestä se, että kun mä 2 vuotta sitten muutin takaisin Vantaalle, josta mä oon lähtöisin, ja mielestäni muutin niin kuin vähän niin kuin puoliksi Helsinkiin, sitten mulla on koko ajan ollut HSL:n kuukausilippu, ja mä oon kulkenut paljon näillä liikennevälineillä. Niin yksi näitä ekoja havaintoja oli se, että kun sitten kun liikkuu niin sanotusti stadissa, niin siellä ratikoissa ja muissa Helsingin liikennevälineissä, niin tämä sosiaalinen status, joka on julkisen liikenteen käyttäjillä, on selvästi korkeampi kuin se on oikeastaan juuri missään muualla. Sitten esimerkiksi vaikka Tampereen niin kuin bussiverkossa ennen ratikkaa. Se oli hyvin semmoinen niin kuin sosiaalinen niin kuin liikennemuoto. Että siellä oli eläkeläisiä, koululaisia ja sitten jotain siltä väliltä. Mä kuuluin silloin niin kuin siihen siltä väliltä ryhmään, kun mä kuljin bussilla. Mutta kun menee Helsinkiin johonkin Töölöhön ja Kampiin ja sinne eteläisiin kaupungin osiin ja vähän muuallekin, niin siellä on niin kuin siis ihan selvästi niin kuin osoittaa, että kyllä nekin, joilla on varaa, niin käyttävät julkista liikennettä silloin, kun sillä pääsee semmoisiin paikkoihin, mihin haluaa mennä, ja kun se on myöskin todennäköisesti kätevämpää heille, kun olisi mennä henkilöautolla. Eli se ei ole ihan puhdas tämmöinen varallisuusjuttu, vaan niin kuin se liittyy siihen, että mitä sillä saa sillä lipulla ja miten kätevästi se toimii. Ja sitten tähän lisäpointtina mä sanon vielä sen, että niin kuin se Helsingin ja Tampereen ja Helsingin välinen ero tässä joukkoliikenne niin kuin potentiaalissa on mun mielestä enemmän. Se on jyrkempi se suhde kuin näiden kaupunkien niin kuin asukaslukujen välinen ero. Jos Tampere on niin kuin suunnilleen puolet Helsingin asukasmäärästä, tai jos se on vaikka 1/4 pääkaupunkiseudun asukasmäärästä, niin käyttämällä joukkoliikennettä eri paikkoihin pääsemisessä, niin se ero on vaikkapa 1:10, eli siis pääkaupunkiseudulla pääsee niin paljon enemmän saa sillä HSL:n kuukausilipulla, joka nyt säästötilauksena maksaa vain 80 ja lisät. Eli tämäkin antaa niinku toiveita siihen, että kyllä sitä sitten käytetään, kun sillä niinku tarpeeksi paljon saa sillä lipulla. Ja tämä on se ongelma, mikä siellä Tampereetta pienemmissä paikkakunnissa nimenomaan tulee vastaan. Kun mun mielestä Tamperekin on vielä niin pikku kylä, että siellä ei oikeastaan näitä poikittaisia linjoja juuri lainkaan, siis, tai siis semmoisia niinku ympäryslinjoja. Siellä on yksi bussilinja, se on nykyään numero 2, joka lähtee sieltä Lapinniemen kylpylän jostakin takaa, sieltä niin kuin se nyt Petsamo nimeltä kaupungin osa, sitten se kulkee niin kuin vähän keskustan ympäri ja päätyy sinne Särkänniemeen. Niin se on melkein ainoa joukkoliikenteen linja, joka niin kuin kiertää sen keskustan niin, että sillä pääsee muuten, kun mennään vaan säteittäisesti näin keskustorilta eri suuntiin. Ja silloin siihen ei muodostu semmoista niin kuin verkostoa, jossa niin kuin pääsisi niin kuin isossa kaupungissa pääsee. Helsinki on just niin iso, joo. Ja pääkaupunkiseudun yhteensä. Mutta tämä just niin, että se kyllä tämä ratikkahavainto osoittaa sen, että niitä käytetään sitten kun niillä vaan niin kuin on jotain niin kuin vastinetta sille näin, että eivät käytä autoa enemmän. Sama pätee muutamiin juniin myöskin ja sitten niin tällainen pointti on sinällään sama. Joo, jos otetaan kohtaiset kommentit, niin mennään seuraaviin puheenvuoroihin. Aaro Laiho Kouvolasta, vaikka tällä hetkellä asunkin Helsingissä. Terve, terve. Pakko tuohon teidän yksityistämiseen, siis se oli mun mielestä hyvä heitto sinänsä, mutta siinä on aina, jos miettii alueellisen tasa-arvon näkökulmasta, niin se lähtee sitten heti tietenkin siitä, että tämmöiset harvaan käytetyt, esimerkiksi vaikka just pohjoisessa tai idässä olevat tiet, niin sitten varmaan olisi ensimmäisenä listalla, jos mietitään sitä yleistä mentaliteettia, mikä tässä teidän yksityistämisessä olisi, ja itse kannatan sen takia vahvasti julkisrahoitteista liikennöintiä ihan kaikin tavoin. Mutta ainakin Kouvolassa niin on useita teitä, mitkä on tieosuuskuntien omistamia. Et sitähän voisi koittaa tehdä sellaista hybridimalliakin, että olisi vaikka perusrahoitus joillekin tämmöiselle ehkä taloudellisesti kannattamattomille yksityisille teille, mutta sitten tavallaan kaikki hienot jutut ja lisäjutut siihen olisi osittain tieosuuskuntien rahoittamia myös. Ja ainakin meillä päin se on toiminut aika hyvin. Esimerkiksi mun niin lapsuuden kotiini tie on täysin tieosuuskunnan niin ylläpitämä.
ja siellä se on toiminut hyvin, että ei niinkään ehkä yksityistämistä, mutta enemmän tällaista ei-valtiollista sosialisointia, niin se olisi ehkä vielä kannatettavampaa tässä kontekstissa ainakin omasta mielestä. Haluatko jompikumpi tai molemmat kommentoida? Mä voin ihan lyhyesti. Tuommoinen yhtiöittäminenhän, sitä aina välillä esitetään vaikka just raideliikenteessä, jotta siinä pystyttäisiin hoitamaan, optimoimaan niitä paremmin niitä kustannuksia, ja se on varmasti jossain tilanteessa hyvä, mutta niissä niin kuin itse ainakin näkee just sen riskin, että sitten lähdetään helposti siihen, että no lähdetään sitten yksityistämään, että se on vähän semmoinen, että antaa pikkusormen, mitä käy, mutta muuten niin kuin hyvä, jos niitä on, löytyy niitä paikkoja, missä se toimii tehokkaasti. Sitten mennään Liisa. No, Liisa Taskinen, SKP:n puheenjohtaja, tuli vähän kesken tähän, kun edellinen sessio kesti sen verran pidempään, että kenen syömässä, etten kuullut näitä alkupuheenvuoroja. Tässä on nyt jo poukkoillut keskustelu, niin monessa kohtaa pyysin puheenvuoron siinä kohtaa, kun kysyttiin, että oliko yksityinen vai julkinen tämä liikenne niin kuin, tai puolesta ja vastaan. Sitten minulle tuli mieleen, että siinähän on kaksi osaa. Siinä on nämä kulkuväylät, on nämä raideliikenneväylät, junaradat tai sitten ja tiet ja sitten se, ne välineet, millä niitä kuljetaan, pitkin kuljetaan ja miten ne menee. Ja minulla on ainakin sellainen käsitys, että vähän molemmissa on tuolta maailmalta, ei välttämättä aina ihan hyviä kokemuksia. Ja tästä yksityisestä, niin kun ne on kuitenkin niiden tarkoitus on tehdä voittoa. Ja sitten se kunnossapito jää. Tässä oli, Kreikassa oli ehkä pari vuotta sitten oli hyvin iso juna-onnettomuus, mikä johtuu hyvin pitkälti, missä nimenomaan nuori opiskelijoita, kun oli hirveä määrä, jotka oli just lomalle lähdössä. Ja vastaavia näitä on paljon. Et siinä mielessä niin kun, se on... Kyllä se on varmaan se julkinen on siinä kuitenkin ihan julkisesti valvottu. Se on sitten taas että se maksupolitiikka. No sitten tässä oli näistä teistä, että niiden rahoituksesta. Maailmallahan näitä tietulla jo vaikka kuinka paljon, sehän on ihan normaalia. Vähän muutaman kymmenen kilometrin välinkin voi olla paikka, mistä olisi joudut maksamaan vähän sen ja riippuu maista. Sitten on paljon näitä ihmisiä, jotka sanoo, että Suomessa on liian paljon veroja ja korkeat verot, että verot alas, niin sehän tarkoittaa just sitä, että sitten maksetaan, jos ei makseta veroja, niin sitten maksetaan tietulleja, maksetaan kouluista, maksetaan paljon enemmän terveydenhoidosta ja kaikesta mahdollisesta, joka asiasta maksetaan. Että se on niin kuin, lopputulema voi olla kuitenkin kalliimpi kuin, että maksaa ne verot mukama korkeat. Ja sitten tuli vielä niistä kaupunkien autoistumisesta ja siitä, että no tämähän on siis, näin kun katsoo näitä kuvia liikenneruhkista ja näistä, niin sitten kun on semmoinen harhakuvitelma, että ongelmat ratkeaa sillä, että muutetaan nämä diesel- ja bensa-autot sähköautoiksi. Mutta eihän se niin muuta ensinkään sitä, että ne ruuhkat pysyy entisellään, jos ei systeemejä muuteta, parkkipaikkoja tarvitaan, parkkitaloja. Ihan siinä, missä ennen muutenkin, että niin kuin koko ne liikennejärjestelmät täytyy muuttaa ja miettiä uusiksi. Ja sitä puhumattakaan, niin kuin ekologinen, onko se niin ekologinen. Se vaan, että niin kuin hiilidioksidipäästöt vähenee, mutta mikä se kokonaisvaikutus muu ekologinen, niin on sitten paljon enemmän. No nyt unohdin jo, että mitä muuta vielä. Tässä oli niin paljon näitä asioita. Okei, okay, ei muutakin. Kiitos. Sitten Jiri. Ei voisi mä vielä pari juttua tartoin tuosta. Niin just nämä tiemaksut, niin Helsingin seudulla esimerkiksi niin on paljon tehdään näitä vuoden 2040-2050 tarkasteluja sillä ajatuksella, tai yksi vaihtoehto on, että siellä olisi just tiemaksut.
tai niitähän koko ajan käytetään eri termiä, mikä olisi sellainen helpommin nieltävä, että ekaksi ne oli ruuhkamaksut, sitten ne oli tiemaksut, sitten niistä tuli jotkut maksut, kun pointti on niin kuin saada sitä painetta pois kantakaupungin ruuhkista. Mitä olikohan mulla joku jatko siihen? No, se unohtui. Mutta sitten toinen hyvä nosto oli toi, että tämä onnettomuusesimerkki, koska kuitenkin yksi tärkeimpiä perusteita vaikka tosi monille töille, mitä mä teen liikenteen parissa, niin on liikenneturvallisuuden parantaminen. Ja liikenteessä kuolee jatkuvasti ihmisiä, liikenteessä sattuu paljon vakavia onnettomuuksia, niin se, että jos meidän kaikki tiet olisi yksityisiä, niin sitä olisi tosiaan niin kuin vaikeampi kontrolloida. Että se, että meillä on yhteisiä tavoitteita kaikille hankkeille, vaikka vähentää liikenneturvallisuutta, niin semmoista samaa ei välttämättä voisi sitten olettaa yhtiöltä tai yksityisiltä omistajilta. Oliko sulla kerran tai Kiri? Kiitos. Tämä on ollut loistavaa keskustelua mun mielestä ja siellä pyydetään seuraava puheenvuoro. Lyhyesti jatkaisin näihin, mitä on esitetty, että kyllähän just niin kuin käytännön kokemukset on osoittanut, että se, mitkä on ne yksityistämisen haitat ja mun mielestä niitä pitäisi vakavasti niin kuin tarkastella ja kuunnella ja huomioida ja sitten ihan tietenkin pitää niin kuin mielessä se, että mikä on se lähtökohta niin kuin yksityisessä omistuksessa ja mikä on lähtökohta julkisessa omistuksessa ja julkisessa toiminnassa, että mihin sillä niin kuin perustaltaan pyritään. Ja sekään ei tietenkään takaa, että jos joku on julkisessa omistuksessa ja julkisesti ylläpidettyä, että se välttämättä olisi heti demokraattista, eli sekin on laajempi kysymys tietenkin. Ja tällä tavalla just kanssa joukkoliikenne liittyy hyvin moneen asiaan yhteiskunnassa. Että just se, että okei, että meillä on joukkoliikenne vaikka paikallisesti, joka on yhteisessä julkisessa omistuksessa kaupungin kautta tai jonkun kuntayhtymän kautta esimerkiksi. Mutta että onko siinä sitten asukkailla mahdollisuuksia vaikuttaa siihen ja muuta kuin sitten se, että no okei, että kuntavaalit on tulossa ja näin. Ja sitten poliitikot ei ole edes vastuussa oikeastaan suoraan omista teoistaan. Niin jälleen kans liittyy niin kuin laajempiin kokonaisuuksiin, jotka sitten kytkeytyy siihen just siihen asukkaan etuun, että mikä on se asukkaan etu ja miten sitä parhaiten ajetaan. Ja sitten siihen vielä, että ylipäätään niin kuin tähän yksityisautoilun tarpeeseen, että se on just näin, että kyllä niin kuin yksityisautoilulle tarvetta on ja se pitää ottaa se niin kuin Suomen esimerkiksi tämä moninaisuus just alueiden välillä pitää ottaa tarkasti huomioon, mutta tietenkin hyvällä niin kuin yhteistyöllä ja politiikalla tällaisella niin pystyttäisiin niin kuin huomattavasti vähentämään sitä yksityisautoilun tarvetta. Ja kaikki tämmöiset niin kuin kutsutaksisysteemit, yhteiskäyttöautot, erilaiset niin kuin aloitteet, joita voitaisiin ottaa käyttöön ja ensin kokeillaan, sitten ottaa vähän laajemminkin käyttöön, niin mun mielestä niitä pitäisi tehdä ja se vaatisi niin kuin tietenkin alueiden yhteistyötä myös keskenään. Eli tarvittaisiin niin kuin semmoista rohkeutta ja joustavuutta ja niin kuin uutta ajattelua tähän liikennepolitiikkaan ja liikkumispolitiikkaan. Että jotenkin Suomessa tuntuu, että vaikka täällä pidetään monesti niin kuin päätöksentekoa esimerkiksi hirveän jotenkin kehittyneenä ja modernina, niin ei se jotenkin ainakaan tälle asukkaan perspektiivistä niin kuin siltä näytä, että ollaan hirveän niin kuin jähmettyneitä siihen, mitä asiat on tällä hetkellä ja sitten että näin ne pitää jatkua. Just se, että jos vaaditaan vaikka parempaa joukkoliikennettä, niin sitä pidetään niin kuin utopistisena ajatuksena. Kun sitten oikeasti miettii sitä, että ihmiset on just menossa niin kuin moni samaan suuntaan ja sitten mennään niin kuin sillä, jokainen menee omalla henkilöautollaan, yksi henkilö siellä henkilöautossa, monen hengen henkilöautossa, niin niin mun mielestä se on niin kuin paljon jotenkin järkyttävämpi ajatus, jos miettii, mutta sitä kuitenkin pidetään semmoisena niin kuin luonnollisena, että tämä on nyt hyvä tämä nykyinen systeemi tässä. Että sitä pitää ravistella. Joo, kiitos. Kommentteja? No, mennään sitten. Toivo Koivisto Käpylästä. 7 metrin päässä menee raitiovaunu ikkunan alla. 40 vuotta se on kunnellut, että kannataan joukkoliikennettä. Ja
Menin tämän uuden Espooseen menemään raitiovaunulinjan ensimmäisellä vuorolla läpi ja se oli suuri sukseen. Väkeä oli niin paljon kuin vaan suinkin mahtui sinne, mutta entisellä rakennusduunarilla katselin, että mistä tämä rata kiertelee. Kesti 55 minuuttia ajaa sitä ja teki ihmeellisiä mutkia siellä Espoossa. Paras oli se, että 50 metrin päässä näkyi semmoinen metsäalue, jossa ei ollut kirves käynyt 60 vuoteen. Voitte vaan miettiä, että kuka rynderi muntsii sitä, että tuohon lyödään nyt jotain taloa tai ruvetaan ajaa. Eli näiden raitiovaunujen veto, niiden suunnittelu on alkanut 10 vuotta aikaisemmin. Ja kuinka ollakaan tietyt firmat, kuinka sattuukin, niin onnellisesti on onnistunut ostamaan semmoista joutomaata sieltä radan varrelta. Ja näin on myös Vantaalla. Sanoit, ettei ole mitään tutkimusta tehty, että kannattaako sitä raitiotietä. Varmaan on tehty tutkimus, mutta sitä ei julkisteta. Rynderit on tehnyt kyllä ihan varmasti kallupitutkimuksella vantaalaisilta, kun on kysytty, että haluatteko tätä ja minnekä te haluatte. Ja nythän sitä tehdään sitä kaavaa ja se on kaikissa kaupungeissa samalla lailla. Tampereella näissä on ihan sama systeemi. Sinne vaan ruvetaan rakentamaan. Sama on tämä uusi raitiovaunu, joka oli Hesassa nyt, se tulee sitä Arabianrannan kautta, niin nehän pistetään ne vanhat tönöt sieltä matalaksi ja sinne rupeaa tulemaan kerrostaloja, aika korkeita kerrostaloja. Ja joku rahastaa tästä systeemistä. Mä oon sitä mieltä, että siirrytään maksuttomaan joukkoliikenteeseen. Se on meidän tavoite ja nämä on kaikki poliittisia päätöksiä. Ja ainoa, missä me voidaan vähänkin vaikuttaa, on seuraavat kuntavaalit esimerkiksi. Jokainen henkilöauto tarvitsee joka päivä vähintään 2 parkkipaikkaa. Miettikää, mitä se maksaa. Loppu, kiitos. Vaikka gründereiden ja niin kuin kaikkien osapuolten sidosryhmien siitä, että miten hyvin ne tietää näistä hankkeista, niin nämä isot ratikahankkeethan saa MAL-rahoitusta, eli maankäyttö-, asumis- ja liikennerahoitusta, ja siellä on vuosien keskustelut, jossa osallistetaan rakennusliikkeitäkin, että he ovat varmasti hyvin tietoisia siitä, että kannattaako niiden saada siihen Mätäjoen arvokkaalle luontopaikalle oma tontti. Niitä liittyen tuohon, että pitäisikö joukkoliikenteen olla ilmaista tai maksutonta, niin mun mielestä se on hyvä tavoite. Mutta mun mielestä on Helsingissä ainakin niinku semmoinen ihmisryhmä, mistä tässäkin puhuttiin, että siellä on niinku, varmaan tai niinku kaikenlaisia ihmisiä. On myös niinku se pojolostatus, että ihmiset tykkää kulkee hyvällä, tehokkaalla ratikalla ja siitä on valmis myös maksaa, niin kyllä mun mielestä pitäisi löytyä joku sellainen ratkaisu, että jos ihminen haluaa maksaa siitä, että yhteistyöpaikalle on niin kuin varmempi ja tehokas, niin silläkin pitäisi löytyä joku ratkaisu, mutta mä en tiedä mikä se olisi, mutta pääosin siis olen sitä mieltä toki, että joukkoliikenne on liian kallista ja sen pitäisi olla se tavoite ainakin sitä maksuttomuutta kohti. Pitäisi olla niitä työpaikkoja. Mä oon itsekin maksuttoman joukkoliikenteen kannalla. Musta on järjetöntä, että siitä joutuu maksamaan, kun se voisi olla ihan hyvin maksutonta. Se vaatisi vaan sen, että kaupungit ja valtio tukis joukkoliikennettä paremmin. Ja ihmiset oikeasti käyttää sitä, mutta miten sä käytät sitä, jos ei se sovi sun arkeasi. Sitten ratikoista mun on pakko sanoa yksi kommentti, mikä tuli mieleen. Porissa on jossain kohtaa keskusteltu siitä, että sinne tuli ratikka. Mua huvittaa se ajatus, kun mä en ymmärrä, missä se siellä kulkisi. Suuria suunnitelmia mulla tuli myös mieleen tuosta Mätäjoen kommentista, että sehän on niin kuin tosi mielenkiintoista niin sanottua vihreät politiikkaa, että kaadetaan samaan aikaan niin kuin lähiluonto, että saadaan sitten niitä vihreitä asuinalueita, mutta
kai tämä on jonkinlainen logiikka. Sitten mä en näe muita puheenvuoropyyntöjä kuin siellä yksi ja sitten siellä kaksi ja sitten ja mielellään pidetään sitten tiiviinä. Ja sitten se on rakentunut täällä. Joo. No, Pesolan Terho Kajaanista ja ajattelin kertoa vähän siihen niitä naapuruston kanssa käyttöä keskustelua ihan muutamalla sanalla. Minkälaista liikenne on siellä, jossa on paljon sorateitä ja talojilla ei ole kilometrejä, jopa kymmeniä. Että minkälaiset erilaiset ongelmat siellä kohtaa tämä. Niin jos lähteä liikkeelle vaikka siitä yksityistämisestä, joka minua kosketti hyvin paljon tuossa, että sitähän on jo aloitettu. Siitä on noin, se taisi olla Millenniumin tietä, millä kun valtio muutti yksityistien avustuksia sillä tavalla, että ne tuli yksityistieosuuskuntia perustettiin. Ensin oli tiemaksu meilläkin siellä mökkikylällä, niin ne oli kymmeniä euroja, mutta joka vuosi se on noussut, kertaakaan ei ole laskenut, eikä ole näköpiirissä, että maksut laskisi, se on veroluonto, niin se on aivan niin kuin Liisa tuossa sanoi, että se on veroa. Ja se on sitten sellaista salakavalaa veroa, se on tasavero. Kaikilta kuitenkin, vaikka se manttaalin mukaan menee, niin se on, siihen ei voi sitten vaikuttaa, että vaikka sulla olisi muuta vähennyksiä. Se menee aina. Että se, ja sitä on siellä kritisoitu aika paljon, että ne joutuu niin pitämään julkisessa käytössä olevaa tietä yksityisellä tieosuuskunnan hoitoon. Se on yksi asia. Ja sitten on esimerkiksi semmoinen asia, että yksityisautoilua kyllä puoltaa semmoinen asia, että tämmöisessä Kainuun maakunnassa ja varmaan Pohjois-Suomessa ehkä yleisemminkin, että esimerkiksi sienestys, marjastus, metsästysmaat on 50-100 kilometriä, niin sinne täytyisi päästä autolla ja se on iso semmoinen niin kuin mielenterveydellinen juttu ja ihmisen hyvinvointijuttu, että sinne pääsee. Eli se ei saa niin kuin sitäkään vastustaa, voisi ainakaan siellä missä tarvitaan ja meillä tarvitaan. Siis se on, liikkuminen on sillä tavalla semmoista. Sitten olisin vielä tuosta julkisesta liikenteestä ja näistä, kun näitä kokeiluja tehdään. Meilläkin kaupungissa on Kajaanissa tehty kokeiluja useammankin kerrattu, esimerkiksi viikon maksuton julkinen liikenne. Viimeksi kun sellainen kokeilu oli, niin bussit ajoi edelleen tyhjänä, niin kuin ne ajaa nytkin, vaikka ne maksullisia enimmäkseen tyhjänä on bussit, ei kukaan käytä niitä, koska lippu maksaa niin paljon, että se on aivan mieletöntä ajaa bussilla. Ja sitten toiseksi, jos kokeilu tehdään, joka perusteella sanotaan, että ei nehän tule maksuttomaankaan, niin kun viimeksikin oli kaksi rouvaa tuli siinä bussiin, kaksi tuli minun lisäkseni siihen bussiin, niin toi puhuvat keskenään, että ajaa tämä on nyt ilmainen, minä en tiennytkään, kun on tullut kuljettua, niin ihmiset saa niin viikossa eikä kuukaudessakaan vielä opi käyttämään eikä rytmittämään elämänsä julkiselle liikenteelle. Mutta jos se olisi aina maksutonta, mikä olisi niin ehdottomasti minun mielestä semmoinen, että meidän pitäisi ottaa selkeästi yksinkertainen tavoite, pitkän tähtäimen tavoite, julkinen liikenne ja maksuton, mutta siirtymävaiheessa täytyy sallia tätäkin yksityisautoa. Vähän mä tiedän, mutta mikrofoniliikenne. Joku astui johtoon. Siinä on aika pari kommenttia tästä yksityistämisestä, niin joitakin vuosia sitten Italiassa sortui moottoritien iso silta ja siinähän kuoli valtavasti väkeä ja siinähän oli, että se oli yksityisen firman ostama niin kuin tie ja rahaa ei ollut tämän sillan niin kuin kunnossapitoon eikä kunnostamiseen, kun rahaa piti käyttää niin kuin sitten seuraavien yksityisten teiden ostamiseen, josta kerättiin sitten näitä niin kuin liikennemaksuja. Toinen esimerkki sitten tuolta Englannista, niin siellä yksityistettiin rautatiet ja liikenne, niin sitten se uusi firma, niin laiminlyönti kunnossapidon, se oli useana vuonna sitten pahoja onnettomuuksia, jossa kuoli kymmenittäinkin ihmisiä, ja sen jälkeen valtio perusti yhtiön, ja sitten tämä yhtiö osti sitten takaisin julkisen vallan haltuun nämä rautatiet, että nämä esimerkit osoittaa, että yksityinen hakee voittoa eikä sitä, että kaikki toimisi turvallisesti ja hyvin. Kiitos. Ja sitten nyt aika ajan niin kun puitteissa nyt joudun sanomaan, että kaksi viimeistä puheenvuoroa minuutin mittaisia kumpikin. Nyt nopeasti vaan, mun mielestä tuli vielä yksi osa joukkoliikennettä, mistä ei ole puhuttu, eli nämä pitkän matkan bussit.
Ja se on niin kuin oikeastaan ainoa, missä niin kuin mä näkisin, että siinä yksityisessä liikennöinnissä on oikeasti niin kuin kokonaisuuden kannalta järkeä. Koska niitä olisi aika vaikea ottaa julkiseen hallintaan. Ja sitten nyt sanotaan ainakin viimeisen 15 vuoden aikana kaikki nämä pitkän matkan bussit on mun mielestä tullut käyttöön tosi kova. Joskus Ysärillä muistikuvani sanoo, että Helsingistä Tampereellekin saattoi ajaa niin kuin puolityhjällä bussilla. Mutta ei nykyään. Kyllä onnibusseissa ja kaikissa on porukkaa. Et niitä käytetään aika paljon. Ja se olisi niin kuin aika vaikea jotenkin ikään kuin sosiaalisoida sen tyyppinen liikenne. Ja sitten toinen, mihin se sama logiikka pätee, on nämä pitkät kansainväliset liiket, mistä on ihan viimeisen vuoden parin aikana puhuttu tosi paljon. Maata pitkin matkustamisesta on tulossa kova trendi. Mä olin kesällä Interrailillä ja sitten mä käytinkin junaa, niin mä väitän, että se yksityinen bussiliikenne, Flixbus, Luxbus, sun muut, niin siinä voi olla järkeä, mutta sen sijaan yksityiset raitio, nämä niinku junafirmat, niin se on yhtä tyhjä kanssa. Mun mielestä niinku siis, mitä mä nyt niinku kattelin näitä Saksan ja Tanskan ja Ruotsin ja näitä junayhteyksiä ja niiden sekoiluja, niin siinä ei ole niinku siitä yksityistämisestä mitään hyötyä. Että niinku sama homma ja paremminkin hoituu sillä, että olisi vain niinku perinteinen kansallinen, niinku joka maassa oma VR. Kiitos. Ja sitten vielä viimeinen puheenvuoro tässä. Oli, mutta mä menin silti pummilla. Okei, kiitos. Oikeastaan tässä tulee pian mainos. Siihen saa 5 matkapaikkaa. Pian mainospala, tai kun tuli mieleen näistä, mitä tässä Petra sanoi, että pieniä metsiköitä meni Tampereella, kun Gründer tuli iskenyt ja Topi sanoi siihen, että siellä on metsikkö vettä, jota ei ole 60 vuotta ainakaan hakattu, joka tarkoittaa sitä, että sitä ei myöskään pitäisi enää koskaan hakata. Ja taatusta on uhanalainen, että huomenhan meillä on tuossa skenesaalissa kello 14 näiden metsäaiheinen juttu, mutta tämä sessio ja täällä on sen merkeissä myöskin jaossa Luonnonsuojeluliiton uudemman kirjeellistä metsäliitet, ja sitten on tuolla, sitten on kyllä läjäpäinhän sitten täällä jossakin on, kun mä en tiedä missä ne muut on, mutta niin sitten viittaa. Ja se on nimenomaan, siinä on lähimetsien puolustamisesta ja merkityksestä ja onnistuneita ja keskeneräisiä kampanjoita. Niitä kannattaa puolustaa, niistä saattaa joskus tulla voittojakin, ei muuta. Kiitoksia paljon hyvistä puheenvuoroista, hyvästä keskustelusta. Toivottavasti keskustelut jatkuu. Toivoisin, että tämä saisi niin kuin jatkoa esimerkiksi vaikka just kaupunkisuunnittelun puitteissa, koska siihenhän se liittyy. Kanssa joukkoliikenne suunnitteluina muut, mutta olisiko loppupuheenvuoroja esiintyä? Ja ennen kaikkea kiitos alustajille, jotka saatiin hyvin Helsingin satakuntaperspektiiviä tässä. Mutta joo, jos niin kuin vielä viimeiset sanat. No joo, kiitos keskustelun osallistumisesta ja mun mielestä on ihan mahtavaa olla liikenteen parissa töissä, koska se puhuttaa kaikkia, kuten täälläkin, ja oli kiva saada myös muitakin tähän keskusteluun, ja paljon oli samanlaisia ajatuksia täällä, ja mun mielestä toi lähiluontoasia, se on ihan kiva aihe lopettaa, eli yksi semmoinen selkeä, miksi vaikka kävely ja pyöräily voi olla viihtyisää, on se, että sulla on keskuspuisto siinä työmatkalla, tai ihan pieniäkin puistoja, että se, että lähiluonto ja vaikka niin kuin investoinnit liikenteeseen, niin niiden ei pitäisi koskaan olla ristiriidassa, vaan niiden pitäisi pystyä tukemaan toisiaan. Joo, kiitos keskustelusta munkin puolestani. Oli kiva, kun ihmiset selkeästi osallistu tähän keskusteluun ja tämä aihe puhuttaa paljon. Ja mä oon samaa mieltä tuosta, että luonnon monimuotoisuuden suojelemisen ei pitäisi olla liikenteen kehittämisen kanssa ristiriidassa. Eli pitäisikö pyrkiä sitten niin kuin kaupungeissa ekobrutalismiin, josta puhutaan mun mielestä aivan liian vähän. Eli niin kun puhutaan, kun on siis tämmöinen Facebook-ryhmä, tai Facebook-ryhmiä, että lisää kaupunkia johonkin, niin mitäs jos olisi lisää metsää kaupunkeihin. Mm-hmm. Joo, kiitoksia.